Moikka! Tervetuloa mun uusimman videon pariin. Oho, mä menen ihan ruuruna. Mä oon ollut nyt 2 viikkoa lomalla. Tää on nyt 1 päivä mun 2 viikosta. Mä tällä videolla vähän kerron myös siitä mun elämäntaparemontista, mikä alkoi vuosi sitten. Ja sehän edelleen jatkuu. Vähän hitallaisesti on tullut näitä videoita viime aikoina. Ja mä oon koko ajan kuvannut semmoista remonttivideoa. Me remontoidaan meidän makuuhuonetta. Ja se remontti on kestänyt nyt 3 kuukautta. No ei ole aikaa muuta kuin viikonloppuisin niin tehdä sitä remppaa. Ja mä en jotenkaan jaksa viikonloppuisin. Ja nyt tälle lomalla piti sit niinku tehdä se remppa, mutta ei me olla saatu aikaiseksi. Ja kun ei sillä ole mikään kiire. Onko sulla kaikki lentolippu? On ne paperit. Lähtöselvitys? Joo. Vai haluatko sä laittaa tän takia? Missä ne mun sormikkaat? Jos on sulla yhdet sormikkaat. No niin, nopeasti. Ota pois, ota pois. Kello on 5:25. Huuko meni käymään tuossa kaupassa. Kun Huuko tulee tähän autoon, mä heitän Huukon kotiin ja sit mä lähden suoraan siitä mun äitin luokse. Sillä on vähän yli 10 laboratorio, niin me lähdetään labraan. Oi, ihanaa, pääsee vielä nukkumaan. Mä tulin nyt. Se on vasta 6. Jatka unia. Mäkin menen nukkumaan. Osataan siksi, että Paulin verestä löydettiin myös lasten ja ruumiit lennätettiin Lontoon kysymykseen. Takapuolella kattuna poliisin tutkimustiimi. Ostettiin Peijaksen kahvilasta tämmöiset kaurasämpylät. Nää on ihan jätti. Käyn viemässä äitin roskapussin. Autossa on vepasto päällä. Tää on kyllä loistava keksintö. Ollut tänään kyllä aika pitkä päivä. Katsottiin äsken Tour de Ski hiihtojen naisten 20 kilsan hiihto. Kerttu Niskanen voitti. Mut nyt minä tästä painan kaasun pohjaa ja suuntaan tuohon Lahden moottoritielle, että mä pääsen nopeasti kotiin. Mä teen semmoista yhtä mattoa. Niin teen sen maton varmaan tänään loppuun. Mulla on vähän siinä semmoista suunnitteluongelmaa. Mut nyt mä laitan äänikirjan päälle hetkeksi. Mulla on yksi patologikirja kesken ja mua kiinnostaa, että miten se päättyy. Palataan! Hyvin mennä sormet jäätyy, vaikka on sormikkaat. No niin, nyt äkkiä vielä sinne kotiin katsoa sitä hiihtoa.
Mä lupasin tuossa alussa, että mä vähän kerron tästä mun elämäntaparemontista. Mä tein uuden vuoden lupauksen, kun alkoi vuosi 2023, että mä en syö karkkia. Ja mä oon tosiaan pitänyt sen, että mä en oo ostanut mitään suklaapatukoita, suklaalevyjä. Mut mun täytyy myöntää, että mä oon sortunut syömään pikkuleipiä ja jäätelöä. Mut kiitos, kun sä katsoit tämän videon. Tässä muuten nyt vielä näet tämän minun loppukommentin jälkeen seuraavasta videosta yhden pienen otteen. Eli seuraava video tulee olemaan sitten meidän makuuhuoneen remppavideo. Mut kiitos kun katsoit. Moi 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 moi. Nähdään. Taas sä huohotat. No, pitää hengittää. Niin, mut toi on tommoista huohotusta. Ja.